Hän kulki suurelle rannalle. Siellä aallot vahtopäinä kuohui. Niin mietti, missä käy kultansa. Tuo kulki vieraalla maalla. Rantani tytöinä kukkia, mut yksi niistä oli ruusu vain. Oi tuokin kukka niin punainen, pian se haalistuu ja kuihtuu. Rantani tytöinä kukkia, mut yksi niistä oli ruusu vain. Oi tuokin kukka niin punainen, pian se haalistuu ja kuihtuu. Kiitos oikein paljon ja tervetuloa Kardemimmien 20-vuotisjuhlakonserttiin! And for those who are with us online, hey, nice that you are with us. So nice that you share this special evening to the 20 years anniversary special concert with Kardemimmit. Welcome! Tervetuloa! Meidän ensimmäinen kappale oli meidän ensimmäisen levyn avausraita, Rantaniitty. Meillä on soitettu sitä kuinka pitkään aikaan? Johonkin yli 10 vuoteen. Mm. 15. 15 vuoteen. Joka tapauksessa oli mahtava lämmitellä tuo vanha hitti uuteen uskoon. Siinä on Leenin sanoitus. Sä oot ollut kuinka vanha, kun sä oot tehnyt sen? Varmaan 15. Luulisin. Ja se on ruotsalainen perinteinen melodia. Ja seuraavaksi me otetaan semmoinen kappale kuin Tulikipuna. Tämä on mun biisi ja tässä on perinteiset sanat, jotka kertovat tulen synnystä. Yksi,
Annikalla kirposi tuli kipuna. Läpi puuen kirjo kannen läpi taivuusen nyheksän läpi. Reppäänen retusen läpi lapsen kätkyestä. Iski tulta ilman ukko seitsemällä sieron päällä kahdeksalla. Kannikalla kirposi tuli kipuna läpi kuuen kirjo kannen läpi taivuusen yhdeksän läpi. Reppäänen retusen läpi lapsen kätkyestä. Mistä tulta tuvitettu vakiesta vaputettu suurella mereselällä ulapalla aukealla? Mistä tulta tuvitettu vakiesta vaputettu suurella mereselällä ulapalla aukealla? Mistä tulta tuvitettu vakiesta vaputettu suurella mereselällä ulapalla aukealla? Mistä tulta tuvitettu vakiesta vaputettu suurella mereselällä ulapalla aukealla? Vakiesta vaputettu suurella mereselällä ulapalla aukealla. Missä on tuolta tuvitettu vakiesta vaputettu suurella mereselällä ulapalla aukealla? Missä on tuolta tuvitettu vakiesta vaputettu suurella mereselällä ulapalla aukealla? Missä on tuolta tuvitettu vakiesta vaputettu suurella mereselällä ulapalla aukealla? Kiitos oikein paljon. Koska tämä on meidän 20-vuotisjuhlakonsertti, niin me aiomme hieman pömpöisesti muistella menneitä tietenkin tämän konsertin aikana. Ja meille on jokaiselle Maija jakanut 5-vuotissuunnitelmat, joita muistelemme. Ja minun osalleni on sitten tämä ensimmäinen 5 vuotta, eli vuodesta 2000 ja vuoteen 2005 osunut. Ja mehän oltiin silloin aika nuoria niihin aikoihin. Mä mietin, että mikä kuvaisi noita 5 ensimmäistä vuotta parhaiten, ja mä tulin siihen lopputulokseen, että sitä kuvaa parhaiten karkki. Ja erityisen hyvin tätä kuvaa me kaikki käytiin Ilomantsin kanteleleirillä yli 5 kertaa varmaan jokainen, 10 päivää silkkaa karkin syöntiä Ilomantsissa. Ja viimeisin varmaan kanteleleiri, jolle me osallistuttiin, olikin Mekrijärvellä, joka on kaukana Ilomantsin kirkonkylästä, eli myös kaukana kaupasta, josta karkkia saa. Ja se on tutkimusasema, biologinen tutkimusasema, ja jostain me löydettiin, että täällä on tällaisia rämiä pyöriä. Ei niissä mitään vaihteita ollut, ja muutenkin varmaan aika paljon sanottavaa, että missä kunnossa ne oli, mutta me pyöräilimme 17 kilometriä kauppaan, jotta saisimme karkkia, ja maastohan on tämän sorttista tuolla Pohjois-Karjalassa ja takaisin. Ja sitten Anna käytti dopingia, hänellä oli astmalääkkeet siinä päällä, hän veti kärjessä siellä. Joo, mä ihmettelin, että mitä ne muut siellä tulee. Mulla on hirveän hyvä fiilis vetää tässä kärjessä. Anna oli jäniksenä siellä vetämässä meitä. Tai ehkä mulla oli paras pyörä, se oli poni. Mm. Henkeä ahdistaa vieläkin. Noniin. Seuraava kappale on Toinen tähti, tämä on meidän Onni levyltä mun sävellys, ja tässä on tällaista Radiohead-vaikutetta, vaikka tämä onkin rekilaulu. Mitähän
varten se toinen tähti on toistansa kirkkaampi. Mitä hän varten se toinen tähti on toistansa kirkkaampi? Mitä hän varten se toinen poika on toistansa rakkaampi? Mitä hän varten se toinen poika on toistansa rakkaampi? Ja toistansa rakkaampi. Enkä mä luulu surun tulevan tästä meidän ilostamme. Enkä mä luulu surun tulevan tästä meidän ilostamme. Kauas kun meidät irroitettu on toinen toisestamme. Kauas kun meidät irroitettu on toinen toisestamme. Hei vaan kaikille munkin puolesta. Tosiaan, tuo oli siis Leeni-kappale Toinen tähti. Ja nyt kun oli näitä muisteloita tässä, niin minulle valikoitui sitten vuodet 2005-2010. Tämä oli tosi tämmöinen virallinen jako. Kyllä. On hyvä tuntea historia. Jokaiselle 5 vuotta, niin siltä ajalta sai valita sitten. Ja mä mietin, että mä voisin kertoa vähän tuosta meidän ensimmäisestä USAn kiertueesta vuodelta 2008. Ja se oli erittäin jännittävää meille. Mä täytin siinä päivänä, kun me lennettiin Seattleen Finnairilla, niin mä täytin 17 vuotta silloin, juuri sinä päivänä. Muistatko, mitä sait lahjaksi? Muistan. Mä sain lahjaksi Sarah Jessica Parkerin hajuvenen nimeltään Lovely. Ja se oli ihanaa. Lovely. Kyllä. Lovely. It was lovely. Kyllä. Niin
sinne lähdettiin, Seattleen lennettiin ja sitten me oltiin siellä Washingtonin osavaltiossa, kierreltiin ja Oregonissa ja tota, me vierailtiin muun muassa Nasellessa, joka on tosi tosi pieni paikka Washingtonin osavaltiossa, semmoisen kantelepelimanni nimeltään Vilho Saari, niin hänen luonaan oltiin, majoituttiin ja sieltä on tosi lämpimiä muistoja. Kaisa ja Vilho oli ihania. Ja terveisiä Vilholle, Vilho, jos katsot. Vilholle, tota, hän on erittäin vielä elossa, kyllä. Mutta tota, joo, meillä oli tosi hieno reissu siellä. Sieltä on jäänyt todella kultaisia muistoja. Kyllä. Ja Twin Peaks. Ai niin, siitä mun piti kertoa. Me oltiin siellä Snoqualmie Fallsilla, joka on siis tämä Twin Peaksin kuvauspaikka. Se vesiputous siellä. Niin varmaan muistatte Twin Peaksista, jos olette nähneet sen, niin sen vesiputouksen, niin me oltiin siellä. Ja me ei tajuttu sitä silloin, kun siellä vierailimme, vaan vasta jälkikäteen tajusimme, että niin, se oli se Twin Peaks-vesiputous, missä me oltiin. Joo. Joo. Välillä reissussa näkee maailmaa tietämättä, mitä osaa siitä näkee. Mm, kyllä. Mutta joo, eiköhän voisin kertoa pikkusen tuosta seuraavasta kappaleesta, eli se on nimeltään Lemmen laulu. Ja se on minun tekemäni, ja tämä on ehkä meidän kaikista iloisin kappale. Sillä on tosi jotenkin häpeilemättömästi. Menee duurissa ja on todella happy go lucky. Joo. Joo. No niin, Lemmen laulu. Yes. Silmät
Kiitoksia. Kiitos. Esittelenkö bändin? Te täällä varmaan olette suurin osa meidän tuttujamme, mutta tehdään näin muodon vuoksi. Oikeassa reunassa Maija Pokela. Se on kyllä teidän vasempanne. No. Leeni Vegelius. Jutta Raamel. Ja minä olen Anna Vegelius. Seuraava kappale on meidän ihan uusimmalta levyltä. Näitä on tässä vuosien varrella tullut 5 kappaletta levyjä ja ensimmäinen on vuonna 2006 ja siitä aina 3 vuoden välein, että me ollaan tällain tasaisesti pyritty tuottamaan näitä levyjä. Ja se ihan ensimmäinen onkin, se 2006 vuoden levy on muuten tässä talossa äänitetty juuri kun tämä oli aivan upo uusi. Ja nyt tämä ei sit oo, nyt tämä on 14-vuotias sitten ja meillä on vanha olo. Seuraava kappale on kuitenkin silti ihan uusimmalta levyltä ja tämän nimi on Sinertävä pilvi. Tämäkin on rekilaulu. Meillä on osunut monta rekilaulua tähän konserttiin. Rekilaulu on hieno perinne. Odotapas heilani pikkusen aikaa, kun varpunen räystää hällä. Odotapas heilani pikkusen aikaa, kun varpunen räystää hällä. Älä sinä silloin meille tuu, kun on aurinko ylhäällä. Älä sinä silloin meille tuu, kun on aurinko ylhäällä. Kiitoksia. Seuraavaksi me saadaan erittäin spesiaali vieraita tänne lavalle. Meillä on ollut tuossa reilu viikko sitten workshoppi täällä Juvenalian tiloissa. Ja kuten me itsekin olemme näitä Sanna Huntuksen Juvenalian kanteleoppilaita oltu silloin aikanaan, mä oon itse aloittanut
5-vuotiaana Sannan opissa. Niin nyt meillä on yhteisnumeroita muutama tässä seuraavaksi ja aivan mahtavaa. Tervetuloa vain lavalle kaikki. Yeah. Ja tässä kun he asettautuvat, mä kerron mun memory lane hetken Kardemimmien matkan varrelta. Mulla on vuodet 2010-2015 ja se on ollut ehkä semmoista kansainvälistymisen aikaa meille, että meillä on ollut ensimmäisiä Euroopan keikkoja siinä. Ollaan rundailtu aika monessa maassa pitkin Eurooppaa, tai ei oikeastaan rundailtu, että aika paljon semmoisia pistokeikkoja ja näin. Ja sitten sit 2014 me tehtiin aika semmoinen random homma. Me oltiin semmoisessa japanilaisessa TV-mainoksessa, semmoinen firma kuin Wakase Seikatsu. Ne myy mustikkavalmistetta, joka on semmoinen yksittäispakattu valmiste, mustikan näköinen pilleri, jossa on 100 mustikan voima. Ja miten sen parantaa näön ja kaikkea semmoista. Mutta me laulettiin siinä semmoista heidän tunnusmusiikkiaan. Se oli ehkä sellainen absurdi kokemus. Me oltiin Espoon metsässä. Minun metsässäni. Sinun ikiomassa metsässäsi. Ja siellä oli semmoinen 12-päinen kuvausryhmä. Yksi puhalsi saippua kuplia sinne mainoksen taustalle. Ja tämmöisiä kaikkia aika jänniä juttuja ollaan päästy kokemaan yhtyeenä. Löydetty itsemme erinäisistä oudoista paikoista. Ja seuraava kappale meidän spesiaalivieraidemme kanssa on Tyttörinki. Ja joo, otetaan tähän rehtorin puheenvuoro tähän väliin. Joo. Siis jotenkin niin ankeeta rehtorin puhe. Voiko olla karumpaa? Hirveä meininki, 5 biisiä, niin kuin mieletöntä meininkiä tunteessa. Tulee rehtorin puhe. Kiitos. Paras spiikki aikoihin. Onneksi te itse hoidatte sen muistelun, niin sitä ei tarvitse muiden muistella. Ja toisaalta mä en edes tietä, että mä oon niin tässä perimätiedon varassa. Ja oon jotenkin löyhien ja huonojen aasinsiltojen ystävä, niin jotenkin ehkä tämä perinne tästä nyt nousee. Että se ensinnäkin on käsittämätöntä, että tämän näköiset mimmit viettää 20-vuotista taiteilijajuhlaa bändinä, eikö oo? Mä en tiedä, mitä se on sitten, kun teillä on niin kuin 100-vuotisjuhla, mutta että ehkä se on nyt osoitus, täytyy käyttää pienin niin kuin rehtorin oikeus, että mitä se on sitten, kun taiteen perusopetus menee niin kuin se pitää mennä. Eli heti tehdään yhdessä ja tässä nähdään, mitä siitä tulee. Että siellä takarivi, katsokaa tarkasti, te olette vielä jonain päivänä tässä eturivissä, toivon mukaan. Pikkusen viittasitte jo tuossa Kaimaan, ja koska meillä täällä Juvenaliassa tehdään yhdessä ja toinen toistamme tukien, niin tässä Sanna on hänkin ja Sanna olen minä, niin lupasin nyt puhua, koska jotenkin hyvin tiedän, mikä se fiilis on, että 25 vuotta sitten olet näitä nuoria naisia, ehkä pieniä tyttöjä silloin alkanut kouluttaa, ja mikä se tunne on tänään tässä, niin se on aikamoinen. Ja varmaan kaikki se 25 vuotta. Hei, aplodit Sannalle! Ja niin kuin te olette mestaripelimannien sanansaattajia ja sanan jatkajia ja viette sitä nyt tästä rivistä tonne, te olette saanut viestin jostain ja jatkatte eteenpäin ja terveiset lähti sinne linjoille edellisille sankareille ja mestareille, niin tämä on sitä parhaimmillaan, että meillä ei ole sukupolvien kuilua tässä musiikissa, vaan sukupolvien välisiä siltoja rakennetaan. Ja oli mieletöntä olla mukana siinä viime toissalauantain workshopissa, että nämä on ihan kuumana teidän perään. Ihania kysymyksiä oli ja siitä lähtien, että montaks kieltä on katkennut. Sanna pikkusen antoi mulle, nyt se rehtori, nyt se puhuu. Onko meillä aikaa vielä, mitä Osku sanoo siellä striimin äärellä? Ihan parasta, hei. Bull Terrier-yhdistyksen pikkujoulu 2005. Mitä te soititte siellä? 2005. Ei mitään muistikuvaa. Ei mitään. Kenelle sytytät? Äiti muistaa. Wow. No hyvä, että vastaus löytyi. Hei, te ette ole vielä niin vanhoja, teidän pitää muistaa kaikki. Sitten toinen. Siltamäen Martta-yhdistyksen juhla 8. toukokuuta 2007. Muistaako tukijoukot? Nyt pistit pahan. Joo, en muista olleen.
Eli nuoriso siellä takana, muistakaa kaikki biisit, mitä soittaa. Niitä voidaan joskus kysyä Carnegie Hallin lavalla, kun olette keikalla. Hei, sitten, okei, ei haittaa, ei vähennetä keikkapalkkiosta. Sitten on vielä Espoon kaupunginjohtajan ansiomerkkien luovutustilaisuus Gumpölen kartano 21. tammikuuta 2003. Nyt on monta tietäjää. En muista muuta kuin, että Bäkkäri oli kaupunginjohtajan sauna ja hänellä on koira, koska siellä oli koirashampoota. Wow. Ruokaa ei saatu. Seuraavalla kerralla sitten ruoka kuuluu palkkaan. Ja se oli tosi ankeeta, että me ei saatu ruokaa. Mä muistan vieläkin sen. Te terveiset sinne nyt sitten kaupunginjohtajalle. Joo. Jatkossa olisi ehkä syytä tarjota sushit. Ensi kerralla kakkua. Just näin. Opettajat on tärkeitä, oppilaitokset on tärkeitä ja sitten tärkeitä on ne tukijoukot siellä. Sanna tuossa mainitsi, että 3K, kannustus, kuljetus, kustannus. Se on vanhempien ja tukijoukkojen ja naapureiden ja kaikkien mahdollisten osa, mutta varmaan siihen se 4K tulee, eli se kiitollisuus, että onhan tämä jotain ihan käsittämättömän hienoa. Onneksi olkoon 20-vuotiaat. Aletaan soittaa. Kiitos. Seuraavaksi tyttörinki. Rinkiin käy sivullani siskoset parhaan nuoruuden. Tanssiin hämärässä hääillan herttaisen. Tieni mun vie mielellään metsien järven selkäitä. Harvoin kai ystävät teit enää nähdä saa. Silmini hiipii, haikeus rintani riipii, ääni
Kiitos. Tämä olikin hieno kappale tämmöisestä vähän sukupolvien jotenkin jatkumosta myöskin. Tuossa fiilistelin kappaleen aikana, että sopiipas tämä hyvin. Seuraavaksi me soitetaan, meillä on tähän konserttiin valikoitunut meidän joka levyltä jotakin ohjelmistoa ja seuraavaan 2009 vuoden Kaisla-levyltä. Ja tämä on Huoleton rakkauslaulu, ruotsalainen melodia, ja Leeni ja minä tähän kai ollaan nämä sanat sorvattu, jos nyt oikein muistan. Thank you.
Sepäs oli ihanaa. Kiitos todella paljon. Tässä välissä ehkä tekee tosiaan erikseen mieli kiittää sekä Sannaa siitä, että hän opetti meidät, että meidän vanhempia ja tukijoukkoja, jotka kuljetti meitä kaikkialle ja kantoi niitä soittimia, jotka oli silloin lapsina meille vielä liian painavia, kun oli tällaisia isoja kanteleita ja me päästiin kaikkialle keikalle sitten vanhempien avulla, että ilman heitä me tuskin olisimme täällä tänään. Että annetaan aplodit vanhemmille. Nyt on minun memory lane. PowerPoint-esitys käynnistyy täältä vuosilta 2015-2020. Nämä ovat meidän kansainvälistymisen vuosiamme. Me ollaan kaikki valmistuttu tässä vaiheessa. Anna ja minä valmistuttiin jo hieman aiemmin. Tosin Anna sen jälkeen opiskeli vielä arts managementtia tässä, josta vasta tänä vuonna valmistui, mutta meidän musiikkikoulutuksista me kaikki olimme valmistuneita tässä vaiheessa. Me muun muassa tehtiin 2 Japanin rundia, ollaan tehty tässä, ja USA:n rundeja useampi. Oli myös sellaisia niin kuin community toureja, missä me käytiin pienissä paikoissa soittamassa pienten paikkojen niin kuin, ihmisille workshoppeja ja sitten konsertteja. Se oli hieno juttu, että päästään näkemään sellaistakin porukkaa, mikä ei aina tule muuten keikoille. Ja tästä mulla on sellainen erityinen muisto nyt ihan viime vuodelta. Itse asiassa about tarkalleen vuosi sitten me oltiin Washington DC:ssä. Meillä oli keikka Suomen suurlähetystössä ja se oli todella hieno keikka. Ja seuraavana aamuna sitten Anna lähti avaamaan meillä USA-laista pankkitiliä, kun meillä menee bisnekset niin hyvin, että tarvitaan sellainen. Niin hän lähti sinne ja Anna on vähän sellainen meidän kantava voima tavallaan tässä, että hän usein on organisoinut aikataulut ja ilman häntä me sitten istuttiin siellä hotellin aamupalalla. Mä olin kirjoittanut Word-tiedosto, jossa luki kyllä lähtöaika. Ai niin. No kuitenkin jotenkin kävi silleen, että meidän tämä vastuunjako ei sitten onnistunut, vaan me istuttiin siellä hotellissa kaikessa rauhassa, kunnes sitten jossain vaiheessa lähdettiin hakemaan Annaa sieltä pankista ja huomattiin, että jaha, se rautatieasema, mistä lähtee juna New York Cityin, on aivan toisella puolella sitä kaupunkia, meidän pitää palauttaa vielä meidän vuokra-auto. Ja sitten siinä taisi käydä niin, että se juna oli lähdössä 7 minuutin kuluttua, kun Anna vielä istui siellä vuokra-autossa siellä parkkitornissa. Ja siinä oli 3 minuuttia aikaa siinä vaiheessa, kun mä avasin sen auton oven. Ja Anna lähti juoksemaan ja Anna oli ensimmäisenä siellä junassa. Me kaikki mut oltiin täysin varmoja, että tämä ei tule onnistamaan. Nähdään kaikki vieläkin painajaisia tästä asiasta, koska se New Yorkin aikataulu oli myöskin aika tiukka, että oli hyvä kerätä sinnekin keikalle. Että kiitetään tästä pesäpalloharrastusta ja sitä, että kausi oli vasta juuri päättynyt siinä vaiheessa, että minä sinne junaan ehdin. Juoksukunto oli hyvä. Joo, että yleensä me ollaan vähän enemmän ammattimaisia, mutta tässä se nyt vähän petti. Haluaisin mainita tässä vaiheessa yhden henkilön, joka näihin 5 viimeiseen vuoteen kuuluu olennaisena osana, nimittäin Samuli Volanto. Hän on tuolla äänipöydän takana, tuolla ylhäällä. Annetaanpa Samulille isot aplodit. Samuli on erittäin tärkeä osa tätä soundia. Suorastaan osa meitä melkein, voisi sanoa. Ja Samuli on meidän 2 viimeisen levyn soundit myöskin ruuvaillut kohilleen ja tosiaan näissä kiertueissa ollut mukana myös tässä myöhästyvässä junassa, vaikka emme myöhästyneet siitä. Kiitos vaan kaikille tässä läsnä olleille, että keikalle ehdittiin New Yorkki. Seuraava kappale on meidän uusimmalta levyltä. Tämän nimi on Myötä tuuli. Ja tavallisesti me sanotaan, että tämä on meidän iloisin kappale, mutta nyt oli se lemmenlaulu, joka on oikeasti iloinen. Että tämä on vaan silleen puoliksi, koska tässä on myös mollia. Tai siis molli ja duuri eivät ole surullisia tai iloisia, mutta meidän biisit ei yleensä ole iloisia. Että tämä on vähän silleen niin kuin mixed feelings kuitenkin sanoisin. Joo, se on hyvin sanottu tässä. Joo. Tämä suomalainen onnellisuus on muutenkin käsite maailmalla. Miksi luotani lähdit sä silloin kun nyt? Mistään sua löydä entä kaivaus sydämeni täyttää? Tyhjä paikka on vierellä mun. Suotta meidän murhetta on kantaa suru.
Riemuksi muuttua voi saavuthan siis luoksen jälleen, kun kevät meille tullut on. Me aina vaihdetaan tätä isonkaan tai näitä paikkoja täällä, kun meillä on yleensä silleen, että se kuka on säveltänyt kappaleen, niin on usein säveltänyt sen tälle isolle kanteleelle, niin sen takia me täällä aina vaihdellaan näitä. Ja niin, kaikki soittaa kaikkea. Joo, nyt on aika meidän viimeisen kappaleen. Ja onpas ollut kiva ilta täällä teidän kanssanne. Sellosalissa. Ja viimeinen kappale on nimeltään Lasirakeet. Ja tää on mun tekemä kappale. Tähän on tehnyt myös lyriikat itse. Ja tää kertoo sellaisista lasikattojen rikkomisista ja vaikeuksien kautta voittoon niin sanotusti. Tyyppisistä jutuista elämässä. Joo. Saanko mä kertoa vielä tähän yhden jutun? Mä postasin tänään meidän sosiaalisen mediaan varmaan 19 vuotta vanhan kuvan meistä, ei ehkä ihan 20, mutta 19. Ja me ollaan siinä pieninä tyttöinä Sannan kanssa. Ja tällä viikolla joku postasi tuonne sosiaaliseen mediaan meidän ministereistä hyvin samannäköisen kuvan. Ja tänään kun mä katsoin sitä kuvaa, niin mä mietin näitä lasikattoja ja pieniä lapsia ja mitä kaikkea heistä voi tulla. Ja sehän on ihan mitä vain. Kyllä. Rannalla kuljen
muiston siitä, kuinka talvella kerran taivaalta lumi juoksi alas maan syliin. Samalla kun salamoini aivan kuin ukon viha lankeis maan päällä asutiin. Kaikkiin kyliin salamoini aivan kuin luonto kaiken voiman maan päälle poukarois. Kaikkiin pyhiin syviin. Muiston siitä, kuinka kesällä kerran keskellä päivää taivas kokonaan pimeni. Samalla kun ilman täytti huumaava ropina, kun rakeet maan päälle satoi niin. Kaikkiin lotiin salaman voi huumaava kihinä, kun lasi maan pintaan rikkoontui. Thank you.
Kiitos. Olimme sen verran röyhkeitä, että oletimme, että 20-vuotisjuhlakonsertissa tulee enkore, niinpä meillä on biisi teille varalla. Ei huolta. Kiitos toivomuksesta, mutta meillä on nyt muuta mielessä tänään. Laulupäivälle on mielessä. Lopetetaan seesteisiin tunnelmiin. Tämä vuosi on ollut aika erilainen kuin me kuvittelimme. Meillä piti olla aika monta keikkaa, ehkä 50 tänä vuonna, ja tämä on tämän vuoden toinen keikka. On meillä ollut striimikeikkoja muutama, mutta ihan yleisön kanssa. Ja meidän mielestä on aivan uskomattoman ihanaa, että te olette täällä, ja me saatiin tämä meidän 20-vuotiskonsertti oikealle yleisölle soittaa. Kyllä. Kiitos teille. Kiitos kaikille. Ja toivottavasti tämä päivä nyt sitten, päivä kun laulupäivälle, kertoo siitä, että jokainen päivä on uusi mahdollisuus. Laulan me kiitämme. Kiitos.
sellainen tiedotusluontoinen asia, koska kaikkihan te aiotte tulla onnittelemaan meitä tämän konsertin jälkeen, kukkasin, lauluin ja soitoin varmaankin, niin tehdään se tuolla lämpiön puolella. Me saavumme sinne piakkoin. Kiitos teille kaikille.